Joita on yksi kappale. Joita on yksi kappale. Oli niin pihiosta ja se ei ostanut kuin yhden. No 30. Aista se... Meni kuitenkin. Ei rakettiin mennyt kuin kaikki. Niin. 30. Juu! Mistä se lähtee auki? Se lähtee tuosta, kunhan tuolta. Hyvä, kun ne on hyvin piilotettu nykyisin. Ei ne ennen ollut vissiin ihan noin. On. Tulilanka poikki. Saa juosta vähän kovempaa kuin noin edelliset. Se vähän lyhyä. No? Tuota samaan aikaan. Samaan aikaan? No niin. Kato, joku ampuu tuossa pihallakin. Just loppu, kun aloin kuvaamaan. No niin. Ootteko valmiit? Nyt lähtee. Nyt lähtee. Nyt on niin iso pommi, että kannattaa maastoutua. Ei kannata olla noin lähellä. Se pitää olla puolikuu, tai siis puolikuun pimennys, eikö miten se meni? Ei tuo kyllä ihan puolikuun pimennys kyllä oo. Nyt lähtee. Wow! Oho! Voi se näistä? Kaatuuko se toinen? Hävisikö se toinen johonkin? Vai oli se noin lähekkäin? Joo. Hävisikö se toinen johonkin? Tai ammutaanko raketti sitten? Sitten tuolta Onko sun mitään alustaa? Tuossa on vähän paksumpi hanki. No, nyt lähtee. Missä tässä on lanka? Joo, niin lanka. Eikö se ole ihan siinä päässä? Tossa, en minä tiedä. Ei siinä ole lankaa ollut, tossahan tuo on. Eikö se ole tossa? Aivan. Se on tuolla. Pitääkö tää vetää pois tästä? Joo, vissiin. Aivan. Joo niin. Aikaa juosta. Joo. Pitää se vähän niinku Nyt lähtee, nyt lähtee. Nyt pitää vissiin kyllä ihan zoomata. Zoomata. No en tiedä, 20 astetta pakkasta. Ehkä. En tiedä. Ei tullut katsottua. Missä se on? Tossahan se on. Musta henkilö juoksee pakoon. Katsotaan mihin suuntaan lähtee. No ei. No joo. Siinä oli 2. Vieläkö se jatkuu? Ei. Siinä piti olla 3. 3. No niin, huijausta. Takaisin kauppaan. Tässä piti olla 3. Ei siinä ollut kuin 2. No niin. Nyt on viimeinen. No on näitä vielä. Yksi. On näitä vielä yksi. Kommisperitään ei tule. Jaa, Näinpä. sille ehkä. Katsotaan. Kohta se selviää. Niin, suuntaan se lähtee lentämään. On näitä vielä. Nyt lähtee. No niin. Oho. Oho. Tähän ampuu. Se kaatus. Se muuten kaatus ihan oi. Katsellaankin tätä vähän kauempaa tää viimeinen. Joo. Se meneekin nyt sinne. Pitää mennä vähän ylemmäs eikä noin sivulle.
Oliko se siinä vai vieläkään se jatkuu? Tää olisi ollut siinä. Viimeinen oli hyvä. Oliks hienoja? Jaa! Ei siellä oo mitään. Kato Mikki. Auto käyntiin. Tää on niin kylmä. Auto käyntiin. Pois! Sano Jontulle jotain. Se on sun iso fani. Sano sille jotain. Jonttu on. Sano, että Jonttu on ihan paviaani. Ihan paviaani! No niin, siinä kuuli.